No niin. Lari Takanen on maastossa. Eteen tuolta ensimmäiseltä osuudelta saapuu. Ja vähän hyvä Samuli! Käytetään tuo 11-12 minuuttia. Ja kun vaihe tapahtuu niin odotamme, että sinne tullaan 7 minuuttia. 12.40. Helsingin suunnistajien Arttu Syrjäläinen kulkee kärjessä lähes Sutman etenee. Ja täällähän on joukossa siis joukkueita, joilla ei tuota GPS-seurantaa käytössään ole. Hei, todella hyvin on mennyt. 3. tyttö. Täysillä. Aika yllättävä veto. Tuolla kisakeskuksen rakennuspäässä. Siellä on makkaraa ja muutakin ravintolapalveluja. Käyttäkää hyväksi. Sekä Paimion Rahtin Matias Arola, Puolangan Ryhdin Tomi Kanni. Hyvä pyry! Ja näin Syrjäläinen lähti tuonne kakkosvälin aikaan ja siinä saapuu näin kädessä. Ja tämä näytetään osuudella 17.49. Loppujen lähtee näin kakkoon. 4. osuudelle, jolla saa tuottaisiin Horonen. Ja luotuasti johtaja. Hyvä Venla! Tullut, mutta muut on tullut. Venla tuli tosi hyvin. Entä Otto, mikä oli? Mä tein 7 ja sille Mitä? 7 meni. 23 on Kangas Lähtö, Joo. ja juuri sen jälkeen SK Vuokki 2, eroa kärkeen 10.49. Kepsikäyrästä voidaan katsella sitten joskus. Ja Venla on loistava, aivan mieletön juoksu. Mikä Sakun tilanne on nyt? ja meillä on GPS-seuranta käynnissä. Matka on 30,6 kilometriä ja 20 kyllä se sieltä kohta tulee. Pääratometariin suunnitellutetaan nämä nuoret kisat. Ja osuudella 6 osuudella 18 Ankkuri-Pätkällä. Ja 4. osuudessa on oli 10 eteenpäin, 10 Kolmosvaara, sitten Rajamäki, Askivarsa, Mantsala ja Hyvä Eero, tarkasti vaan! Sitten on sellainen keltaiset ankkurit osuudella ja oranssi. Hyvä Akku! IFM-man på Adertonte plats. Elin Lövdahl. Ja Avin jälkeen meillä on sitten Sieltä tuleekin. sekuntia, eli näkyy yhteys
tuolla rastiolle 5, jossa näyttää siltä, että HSN seuraavalle osuudelle tuonne. Hyvä Eero, hienoa! Kumppaneihin Seku kasvaa. Hyvänen Sasko, Essi Hakala, 6.59 ja heti siinä myös Marko Zimmerman Delta 7.01. Hyvä Laura! Nämä neljä joukkuetta, Alma ja Delta, ovat puolen minuutin sisällä siellä. Ei Otto oikeesti Käydään oma portti hakemassa. Jaha, kuka tulee seuraavaksi? Ville vai? Ville luultavasti. Ja varmasti tulee alle. Ville ja sitten alle. Tulee Samusen. Tai en mä tiedä, ykkösjoukkueesta. Siellä tulee ennen mua ihan muuten. Näinköhän mä muuten tulee. Anna! Hyvä Ville! Kuluttua odotamassa mukavaa hypästä, kun sieltä tulevat Ounasluohan, Askovuokki, Rajamäki, Hämeenlinna, Pohjantähti, Mäntsälä, Norberg, Askovarsa. Nämä joukkueet varoitettu. IFM-man jo huonomanta. Hyvä Alli! Hetken kuluttua siinä vedessä, sen jälkeen varoitettu ja Kangasala Asko 1. Navi 2, 1 on 6 vetiä tähän vaihtoon matkaan. Nyt odotan tuolta IFM-man, että on siellä 17 seuraavaksi tänne maaliin. Jätteen siellä jäätiin Ingekä edessä. Tuolla väliaikarastilla ja sieltä ei mene kuin Tovi, kun hän suht suoraviivaisesti suunnistaa sitten pari rastin kautta tuohon. Hyvä Laura! Leipaa 7 tuolla ensimmäisessä väliajassa Jenna Pajunen on siellä ja eroa 6. menevään Deltaan on 1,5 minuuttia. Jenna Pajunen on Timo valmistautuu. tästä vaiheesta Hyvä Laura! Ja hyvä Saku! Hyvä Saku! Ja ammattikorkeakoulu. Kajaanin ammattikorkeakoulu tarjoaa sinulle hyvät eväät matkallasi toivomaasi tulevaisuuteen. Työelämän arvostamiin tutkintoihin sisältyy myös englanninkielisiä koulutusohjelmia, aikuis- ja täydennyskoulutusta sekä ylempiä maailmankoulutuksia. Keskeinen osa opintojasi on oikeissa työelämälähtöisissä projekteissa toimiminen. Ja vaihdosta on nyt kulunut aikaa tuo 14 minuuttia, eli Deltan värejä odotellaan ja sieltä ne tulevat. Ja Hämeenlinna tulee siinä jo loppusuoraan hienosti on Sanna Sairinen tullut tämän lopun, nostanut joukkueensa siellä 9. Ja matkaan lähtee sitten Vili Virkki. Ja vaihdossa 6. osuudelta. Hyvä Emmi! Taistelu käydään vielä, eikä varaa ole näillä miehillä virheisiin. Nuoret miehet ottavat vielä mittaa toisistaan. Projekteissa toimiminen, mikä valmentaa sinut työelämän tavoille jo opiskelusi aikana. Ota oikean suunta. Hyvä Olli! Tarkasti vaan! Ja sieltä näkyy jo. Hyvä yleisö, että näette sieltä. Laitetaanpa tähän oikein kunnon musiikit Tampereen Pyrinä vahvalle joukkueelle, joka on todella hieno. Hyvä Salla! Sama aikaan ne lähtee. Niin.
välissä. Pahan näköinen oli. Ja sitten tullaankin varmasti näkemään kohtaa tiukkaa kirikamppailua, sillä HV ja Delta kulkevat aivan yhtä matkaa. Hyvä Siiri! 13. Ja SK Vuoksi 13, eli 11 Navi 1, 12 MS Parma 1, SK Vuoksi 13. Turun suunnitteivälin on loppusarva näin. Olli Huhtinen rutistaa ja Olli haluaa olla siellä korkealla osuusajoissa. Katsotaan mikä on Olli tämän loppuaika. Akkuroiden ja Hansi tulee siinä maaliin. Virheitä ja ei kulkenut vai? Tuo joukkueen Joo, sijalle semmos se on. 9. Kepsi voidaan katsoa kepsistä. Hyvä Pauli! Aja! Ja näin, siitä lähdettiin räväkästi liikkeelle. Kisahan on aina kova siitä, että kuka on ensimmäisenä koolla. Ja sinne KV-väreissä lähdetään ja pellon tuosta KV:tä. Niin edelleen sinne lähdetään. Toiset hieman kovempaa, toiset rauhallisemmin. Hyvä Veera! Hyvä Kimmo! No niin, 14 februaaria 2008 kävellään Ruuhkajoen illalla